kukapa olisi parempi kertomaan tupakoinnin vaaroista kuin kaiken niellyt tuhkakuppi? Tässä sitä ollaan. Ilari Johansson on tuhkakuppi. Totta en tiennyt, että tupakointi vie myös hiukset. Lähtikö kerralla? Molemmista päistä. Tässä mä seison kovana ja punaisena. Mä oon impotentti. Ääreisverenkierto nolla. Stumpatkaa muuhun, mä oon niin yksinäinen. En mä itki. Meni vaan savu silmään. Luin jostain, että ihmiset valitsee kumppanissa tuoksun perusteella. Että röökikö rouvassa viehätti vai mikä? Siis tuoksu. Siis röökin tuoksu. Rouvassa haju. Tiedätkö, mikä makaa sängyssä haluttomana ja rööki huulessa? Savulahna. Oli mullakin vaivo. Lähti, kun ei lasta saatu. Koska mä olen tällainen tuhka. Tiedät, muna. Puhutaanko kuolemasta? Sano mulle edes hei. Hei, älä polta siinä. Mä voin olla raskaana. Oi, mitkä punahuulet täällä on ja haadan keltaiset hampaat. Mulla on jo pitkä outo pala kurkussa, mut olisko vaan kaljatölkki poikittain, eli tai syöpä. Siis ihan mieletön ödööri. Onks toi ödetuoli? Ei, kun toi on ödeema. Ootko itse koskaan herännyt ventovieraan käsi takaluukussa? Tai siis tuhkaluukussa? Olen tullut elämässäni terminaalivaiheeseen. Länsiterminaalivaiheeseen. Siksi esitän viimeisen toiveeni. Sirotelkaa tuhkani Suomenlahden syleilyyn. Röökin poltolla voi olla aika kummallisia sivuvaikutuksia. Että kerro vaan, koska haluat lopettaa.